Siinä ei enää voi nähdä tietä. Kyllä isin näkee, sä et näe sieltä, mutta isin näkee täältä, kun sulla on Falkland, niin isin näkee suoraan näin alaspäin. Jos katsoo tonne päin, ei näe. Mitä pitää tehdä, jos ei näe niinku tietä? Täytyy pysähtyä. Aivan oikein. No mihin voi pysähtyä? Ei voi nähdä missä reunalla. Pitää mennä keskelle tietä. Kokeile. Hei, nyt aika kyllä. Niinpä. Päästiinkö pilvestä ulos? Onko se good way bad thing? Good. Now we're going back in one. Joo. Oho. Mitä? Wow. Isi, nyt pitää mennä aika hiljaa. Joo. Mennäänkö me ylös tai alaspäin? Eikö pitää mennä varovasti? Tää on jäässä. Tämä tie on jäässä. Joo, äsken oli jäässä. Pitäisi ottaa vähän vauhtia tähän mäkeen, ei mitään hätää niinku. Mitä sut on jäässä mäkessä? Siksi pitää ottaa vauhtia. Muuten jää junaamaan siihen. Futi. Mitä sä sulit tekemään? Isi. Mitä sä mulla in wrong mountain? No se olisi too bad. Ei me kyllä olla. Millä sä tiedät? Te ootte kattonut koko ajan telkkaria, siitä te tiedätte. Ei tuo isin GPSistä on sanonut make a U-turn. Joo. Make a right turn. Ainakin löytyy joku mountain. Isi me tosi hiljaa. Isi. Joo, isi menee. Ei tämä isi hiljaa. Sä ajat nopeammin viime kerrassa. Ei mä voi ajaa liian hiljaa. Sitten jos niin tulee liukasta, niin sit tulee huono juttu. Isi, pieni ei voi nähdä yhtään tietää. Et sä näet sieltä niin kuin isi sanoo. Sä et näe sitä niin kuin isi näkee tästä. Isi näkee suoraan kattoo alaspäin tästä. Joo, mä en voi nähdä hyvin. Onko missi lähellä? En tiedä, enkä mä rupea nyt GPS:ää katsomaan ja alkaako isi katsoa sitä. Ei. Joo, ei. Arvaileks sä, missä sä oot olemassa? Joo. Mä ajattelin, että ei me voida sitä pass. Paitsi tässä muussa voi olla, että me pass eikä huomaa. Niin. Siinä on valoja ja Christmas lights. Isi me hiljempaa. Isi hiljempaa, paljon hiljempaa. Miljoona kertaa hiljempaa. Isi menee. Wow, isi nyt on hirveen hiljaa. Niin hiljaa. Joo, isi menee hirveän hiljaa. Miksi on näin paljon pilviä? Tänne tuli lämmin rintama. Ja täällä oli ennen sitä kylmä rintama. Lämmin ja kylmä kohtaa, niin tulee toi sun